Tässä on Domina, tää on meidän isoin. Siihen kuuluu myös lisäksi peräkärry, kokonaiskuutiotilavuus, mitä täällä pystytään kuljettamaan 100 kuutiota. Tässä vieressä on Pirkko, täällä on 37 kuutioa kuormatilaa. Täällä voidaan ajaa minä tahansa päivänä. Oli pyhäpäivä tai sunnuntai, niin ei ole semmoista päivää, kun tällä autolla ei saisi ajaa. Eli tää on kevyt kuorma-auto just sitä varten, että täällä voidaan kuljettaa mikä päivä tahansa. Ja täältä viimeisen rivistä meillä löytyy meikän oma favoritti. Tää on niinku mun auto. Massimo. Ja tällä mennään niin kovaa, että et ikinä uskokkaa. Vaikka tästä suoraan Algarveen. Jos sulla on maksia päällä, niin voila, tällä ratsastetaan noita asfalttiteitä pitkin. Ja näillä autoilla me toimitaan tässä meidän ulkomaanmuuttokuvioissa. On meillä muitakin autoja, joilla me niitä aina välillä tehdään, esimerkiksi Linkola 20-kuutioinen pakettiauto, tai sitten meidän vihreä kääriäteemainen kuorma-auto Kingi, joka on varmaan niin kuin näistä meidän alkuvuosista monelle